Jokainen halunnee maksaa musiikista, mitä? Jotakin. Eikö ansaitse, ha? Kyllä. Kyllä. Kiitoksia. Aha. Mä annan 2 markkaa siitä hyvästä, että soittaa mustat silmät. Sehän soitti jo. Mut paremmin. Ja mulle. Hei. Herää, hei. Herää. Keräät kaveri kolehtia, etkä veroja. Kato, se on vapaaehtoista, poniatko? Näyttäkää lomapaperinne ja avatkaa reppunne tarkastusta varten. Herätys siinä! Lomatodistus. Lomatodistus tänne. Te tarkistitte sen jo. Tähän käteen. Minä voin ja tahdon selittää. Menkää ulos. Mutta ne on mun takuulla. Mun kaverit voi todistaa. Teille täytyy olla komppaniapäällikön todistus, että olette nämä saappaat kotoanne tuonut. Tai täällä omista aineista tehnyt. Pankaa toisianne sotakoirat. Onko mielenne hyvä nyt, ha? Tse, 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 tse. Se mies siinä. Siinähän te olette. Ja mies istui kuin laupias lammas. Hauska tavata. Joko sokeri loppu? Vieläkö huudattaa? Herra luutnantti, minä olen istunut tämän miehen vieressä koko ajan. Ja tiedän, ettei se kertaakaan suutansa avannut. Teille minä en ole puhunut mitään. Älkää te sekaantuko minun asioihin. Mutta te juuri, te siinä. Lihava mies. Ettekö ymmärrä? Kerätkää tavarenne ja menkää ulos! Minä en ole huutanut. Herranen aika, kun minä näin, että te huusitte. Korjatkaa tämä mies talteen. Toimikaa! Vaikkei asia minua koske. Sanon silti, että tässä tartutaan nyt kiinni väärään mieheen. Kaikki voivat todistaa, ettei tämä mies ole tehnyt mitään pahaa. Vastustatteko minua mitä? Haluatteko samaan sakkiin? Mitä? Nouskaa seisomaan! Käsky koski teitä.
Eikö käskyni kuulu vai eikö se tehoa? Ylös siitä! On ikävä lyödä noin heikkoa miestä! Antakaa Magnus rauha! Viruako siinä tappelitte? Tapelkaa linjassa, ettei täällä tarvitse! Äläkä sinä siinä ihmisiä runno! Kävele kunnolla! Ovi kiinni täällä vetää! Oma läpiveto niinku Pirkkalan hautausmaalla, kun siellä eivät pysy portit kiinni. Mistä siihen pelipiru ilmestyi? Mistä siihen tulit? Mikäs se oli? Akseli katkes. Naapuri kaatu. Pyörtykö se? Joo. Nukkuva heräsi, jos putoo. Jos on pyörtynyt, pitää virvotella. Millä sen virvotat? Tule virvoittamaan. Viekää ulos. Kyllä se siellä ilma virvottaa. No, joko te sen veitte? Turpa kiinni, että täällä saa ihmiset nukkua. Viekää eteeseen jaloista pois. Mennä neuvomaan isääsi. Pankaa makuasento, että pääsee veri päähän. Jumalauta ja... Mies saa sieltä ulos. Hei. Herätys. Pois tieltä makaamasta, maitoauto tulee. Hei. Täällä on kuollut! Hei pojat! Se on ihan turvoksissa! Raato! Raakaa leikkiä, pojat! Joku on tuonut ruumisvaunusta raadon eteiseen. Joku juoppo se on. Sammu sinne. Siinä mitään katsomista. Kummempiakin nähty. Se on se paksu mies. Miksi olla rumasta äänestästä on natsan saanut, saatana? Huuda sille, kyllä se herää. Jokohan kävi noutaja. Yrittäkää nyt saada siihen henkeä. Parasta olla herättämättä. Ei ehdi pelätä. Ei kulje henki enää. Ei ainakaan täältä yläkautta. Koita pulssia. Ei tämän miehen sydän ainakaan toimi. Kylkiluut vaan pönköttävät. Etkö sinä saatana tiedä, mistä pulssia mitataan? Tuosta selvää saa. Onko täällä välskäriä tai muuta jotimikkoa? No eihän niitä perkeleitä ole koskaan siellä, missä niitä tarvitaan, saatana. Pitäisikö sille antaa tekohengitystä? Ei se sentään ole hukkunut. Nää automiehen otteet auttaa aina. Äläpä hermostu, kaveri. Taisi teidän juoda vähän sopimattomia nesteitä. Kiitä kuule luojaasi, jos tällä selviät. Moni on kuollut ja moni tullut sokeeksi. Ja moni on tullut hulluksi. Tuolla ne hulluksi tulevat. Ei tämä nyt ensimmäinen mies ole, jonka minä olen nähnyt älyttömäksi käyvän.